22, tytöt kysy Voimamme Suomi synnyin On! Varovasti, ottakaa se köysi! Yes! Vittu! Yes! Nyt tuli bingo! Yes! Yes! Nyt nussitaan! Nyt nussitaan! Molemmat yhdellä! Vittu! Vittu yliarvostettu paikka tuo Helsinki. Varattuna tää muutenkaan ei se on niinku mitään kummempaa vittu. Sieltä siis niinku kyllä mä mieluummin vittu pohjoiseen lähtisin emäntää etsiä kuin Helsinkiin. Sä et sieltä saa niinku se kyllä nää sieltäkin löydät varmasti hyvän naisen, mutta vittu sanotaanko näin, että se on varmaan yli puolen todennäköisempi, että sä saat jonkun pintaliitajan sieltä. Tiedättekö? Siellä kuunnellaan vittu sitä Cardi B:tä ja meikataan ittenne saatana vittu Nikoista johonkin saatana vahakabinettinäyttelyyn menossa. Nyt sisälle, nyt sisälle. Hei, nyt sisälle. Sisälle. Et mene karkuun, vaan tuut nyt saatanan kyrpä kuule. Nyt sisälle. Elää kuule yhtään lähde karkuun, kun minä oon isäntä. Oi vittu sinun. Sisälle. Sisälle, nyt. Saatana kuule. Mä kerennyt ottaa. Tuli kala just samaan aikaan. Mä oon valmis, mä nyt tulis Afrikkaan. Anteeksi. Ihmistä ei vie voi morjesta pöytään. Nyt on kyllä tiivis tunnelma 3 ihmiselle. Meillä on tuolla striimaaja! Joo. Onko striimaaja nykyään? Vaikka ekstra ihmisiä. Silleen oikein mukavasti. Siis mahtuis vaikka 50. Ai vai, hän mietitäänkö imuroija? Tuolla meni jotain ruohikkoa. Suihkussa tähän näin, kattoko. Kerää vettärän käsiin. Sitten. Ihan vipu hauskaa. Kai mun pitäis pyyhä jostain tässä. Vai onko? Ei oo kyllä. Niin, Sigi. Sigi, mä kerron sulle joku päivä, mitä mä oon nähnyt. Mä oon tehnyt taustatyötä. Tässä on myytti. Etsitö aitoa rakkautta. Esittäjältä Ibe-apissa Se on myytti. Mitä? Mä sanoin. No hätä. No mennään henkkaan. No henkkaan on ihan. Mikä oli tämä? Niin kuin mä sanoin. Kato. Voi ei. Voi ei, pikku vauva. Voi ei. Pikku vauva. Kauheeta. Mä haluan ottaa tuon. Voi ei. Syötetään sen Joo, hänelle se. Heille päin, kyllä. Joo. Mitä se on? Niin joku on. Joo. Mä voin ottaa päin. Miten tämä oli? Mitä sinne on? Ilman salattia. Kun pyhä henki mua rakastaa. Lähden ruuvoilleen.
Teinipissis. Teinipissis, juuri näin teinipissis. Joo, kun ei päässyt sinne, että... En pääsi nyt Rammsteiniin, kun mä rakastanin Rammsteinit. Itse, mutta mä halusin, että mä olisin ihan jalat levällä, ihan lähtisi. Mä oon ihan märkänä, mä oon ihan niin vittu limainen likomärkä kuin ikinä. Kun Rammstein ei huoli häntä sinne. Vittu, mä haluan koostaa, mä oon niin nytten. No niin. Oi, tulee kuseet haukuun. Oi, niin mullakin tuli. Kännisänä ihan umpisolmu. Hi. I like to collect dolls. It's my hobby. Mitähän polliisi täällä tekee? Vittu, mulla ei henkkäletä mukana, älkää pysäyttäkö minua. Polli, tässä on 40 rajoitus, ekkana ohi mene. Vittu, meni pillit päällä ohi. Ai, sillä oli kiire. Vittu. Se on hidaste! Pöliä! Vittu. Toivottavasti ei ollut ketään vittu perällä. Vittu. Mitä mun mennään tehdä sillä ämpärillä? Kaivaa. Tätä ei voi kaivaa. Tää ei oo kaivamista. Mä sanoin sulle. Mä sanoin Emmalle, että ei vittu niitä matoja voi kaivaa tätä. Ja mä sanoin, oon mä aina ennenkin kaivannut. Kaivakaa hiekkaa sinne ämpäriin ja maistakaa. Ota isompi. Ota se! Kuttukaa! Vittu mikä monkale! Hei, otetaan toi! Mihin sä sen laitat? Te reppuu! Ei jummaa, nyt on ruokakala. Toivottavasti se ei pääse pois. Lahna saatana. Jumalauta 2 kilon siika. Mene tänne. Ei me sitä ruveta ottamaan. Otetaanhan. Se menee ihan hukkaan. Kui? Meinaatko sä tehdä ruoan siitä? Joo. Osaatko tehdä? Ei. Joo, ottakaa. Ottakaa. Mutta eikö se voi säilyä pakkaseen tai jotain? No mitä sä pakkasessa lahnalla? No teen siitä sitten ruokaa jossain vaiheessa. Sakke on kyllä tolkun mies, niin joo. Ette vitussa heitä pois. YouTubessa ohjeet. Siis tää on ihan hyvä, jos tän savustis. Mut en mä niinku rupeis pannulle tai mihinkään.